Hyvät partiotoverit ja hyvää itsenäisyysillan juhlaväki. Onnea Suomi 105 vuotta tänään. Kättelyminen on merkki siitä, että haluaa ystävystyä toisen kanssa. Tai haluaa onnitella toista hänen saavutuksistaan. Tai se on merkki siitä, että haluaa tehdä sovinnon hänen kanssaan. Partiolaisille
Partioihanteet on kuin 10 käskyä. Partio tietysti. Tietysti partioihanteesta tämmöinen ajatus on rakentaa ystävyyttä yli rajojen. Se kertoo meille vahvasti sen, että ystävyyttä on rakennettava. Mitä se sitten voisi olla? Mitä on ystävyyden rakentaminen yli rajojen? Ehkä se on sitä, että pidetään yhteyttä muihin partioryhmiin vierailemalla tai sitten pitämällä yhteisiä leirejä. Tai sitten se voi tarkoittaa sitä, että ollaan ystäviä kaikkien lähimmäistemme kanssa. Ja vielä erityisesti niiden kanssa, jotka ovat yksinäisiä ja kaipaavat kaveria. Ystävyyttä yli rajojen on myös se, että sovimme riidat. On aika pyytää anteeksi. Toivon, että näin joulun alla jokainen meistä voisi unohtaa kaikki vihat ja pettymykset lähimmäisten kanssa. Antaa virheet anteeksi. Kättelykin on paljon helpompaa, kun kädet eivät ole nyrkissä. Tänä vuonna kättelyperinne palaa takaisin Linnan juhliin korona-ajan jälkeen. Presidentti Sauli Niinistö kertoo, että Linnan juhlissa on tänä vuonna mahdollista kätellä. Vieraat voivat kuitenkin halutessaan myös nyökätä presidentti parille, jos kokevat sen mukavammaksi. Muistetaan, että kätteleminen, tervehtiminen, toisesta huolta pitäminen on tärkeää. Ystävyyden rakentaminen yli rajojen on mahdollista. Niin tekee myös taivaallinen isämmekin, joka on meistä jokaisesta ja myös kotimaastamme Suomesta huolta pitänyt ja pitää. Tiesitkö, että partiolaiset kättelevät toisiaan vasemmalla kädellä? Miksi? Yksi selitys sille on, että sydän sijaitsee vasemmalla puolella. Näin tervehdys on aito ja hyvin sydämellinen. Nyt sinulla, jolla ei ole soihtua välttämättä kädessäsi, on aika onnitella toisia siitä, että elämme vapaassa itsenäisessä Suomen maassa kättelemällä. Olkaa hyvä, kätelkää toisenne onnitella. Siellä osa oli partiolaisia, kättelivät vasemmalla kädellä. Mutta on paikallaan onnitella toisiamme siitä, että olemme itsenäisessä ihanassa Suomen maassa. Partiolupauksessamme me kerromme ja sanomme, että lupaan parhaani mukaan elää maani ja maailman parhaaksi, kasvaa katsomuksessani ja toteuttaa partion ihanteita joka päivä. Joten ylittäkäämme ystävyyden rajoja, hoitakaamme ihmissuhteet ja jumalasuhde kuntoon, pyytämällä virheemme ja syntimme anteeksi. Rukoilkaa. Jumalamme, kiitos itsenäistä isänmaastamme. Suojele ja varjele meitä suomalaisia ja maatamme. Anna meille anteeksi kaikki virheemme, teot tai tekemättä jättämiset, sanat ja ajatuksetkin, joilla olemme loukanneet lähimmäisiämme ja sinua kohtaan. Kiitos, että annatte anteeksi meille kaikille vapahtajamme kautta. Auta meitä elämään niin, että osaisimme toteuttaa elämässämme partioihanteita ja lupauksia. Kiitos siunauksestasi maatamme ja kansamme kohtaan. Anna sen myös jatkua nyt ja aina ja iankaikkisesti. Siunaa tuleva vapahtajamme Jeesuksen syntymäjuhla. Aamen. Sitten lopuksi laulamme yhdessä Maa on niin kaunis, Hilja Haahdin suomentama saksalainen sävelmä. Maa on niin kaunis, kirkas luojan taivas. Ihana on sielujen toiviotie. Maailman kautta kuljemme laulain taivasta kohti matkaa vien. Kiitäri aikaa vierähtävät vuoret.
mies polvet vaipuvat unholaan. Kirkasna aina sielujen laulun taivainen sointu säilyvä. Enkelit ensin paimenille lauloi, sielusta sieluhun kaikusoi. Kunnia Herran maassa nyt rauha, kun Jeesus meille armon toi. Liput, olkaa hyvä. Thank you.